tuore sopimuspelaaja Niklas Kalatsev, onnittelut sopimuksen valmistumisesta. Kiitos paljon. Tässä oot ollut koko talven mukana joukkueen ringissä, hyviä otteita osoittanut kevätkaudella. Mikä oli se asia, että sopimusjulkaisu sitten meni lopulta näinkin pitkälle? No siis se oli itselleen niin kuin aika selvää, että jos pelaamista jatkan, niin se tulee tapahtumaan Tamun paidassa. Mutta esikoinen syntyi tuossa viime vuoden syyskuussa ja halusin katsoa niin kuin tarpeeksi pitkälle, että miten se sitten sujuu tämä kotipuoleen ja pelaamisen yhdistäminen. Että tosiaan ei ole hirveästi tukijoukkoja täällä niin kuin isovanhempia tai muita, niin että miten se emäntä sitten siellä kotona myös jaksaa sen ajan, mitä mä oon täällä treeneissä. Niin lähinnä siitä, kotona oli kovemmat neuvottelut kuin sitten seuran kanssa. Hyvä, että nekin neuvottelut saatiin sitten seuran kannalta päätökseen. Millä mielin oot katsonut tämän seuran rakentumista kevään aikana? Positiivisin mielin, että ollaan saatu just mun mielestä niin kuin seuran näköisiä pelaajia, kellä on vielä mahdollisuus kehittyä niin kuin ja halu mennä ylöspäin. Ja nöyriä kavereita tekee töitä, niin se on mun mielestä hyvä yhdistelmä niin kuin tähän joukkueeseen. Lyhyesti viime kauteen, jos sitä kuvaisi yhdellä sanalla, niin omasta mielestä se on nappi. Onko se aika hyvä kuvaus sun mielestä? On jo varsinkin joukkueelta. Itse nyt olin jonkin verran poissa peleistä, niin kuin, mutta ne mitä olin mukana, niin ihan ok fiilikset on jäänyt myös omista suorituksista. Että tavoitteena viime kauteen lähettäessä oli se, että pystyy taas nauttimaan pelaamisesta ja pystyy nauttimaan kyllä niin kuin ihan viimeiseen peliin asti. Jotenkin katsomoon tuli semmoinen fiilis, että ikään tuli semmoinen tunne, että vähän niin kuin sytyi uudestaan jalkapalloon ton kesän aikana. Voiko näin sanoa? Kyllä mun mielestä voi, että mä olin niin kuin, on ollut myös pelaamatta kokonaan muutaman vuoden niin kuin tässä niin sanotun urani aikana, jos sitä siksi voi kutsua, mutta viime kausi oli niin kuin yksi parhaimmista niin kuin silleen fiiliksen puolesta, mitä on ollut, kun on pelannut. Tuossa varsinkin kärjen puolella on tapahtunut aika paljon nyt muutoksia pelaajistosta, niin näkyykö se sun pelaamisessa tällä hetkellä millä tavalla ja onko niitä käyty minkä verran valmennuksen kanssa läpi, että sinne tulee kuitenkin uusia juttuja, kun tulee uusia pelaajia? On niitä jonkin verran käyty läpi, mutta ei olla vielä mitään niin kuin lyöty lukkoa, että paljon on kokeiltu uusia asioita, että itsekin on pelannut vähän eri pelipaikoilla ja niin poispäin. Katsotaan sitten, kun kauteen lähdetään, että mikä oma rooli tulee olemaan, mutta mulla ei ole henkilökohtaisesti sillä niin hirveästi väliä, että mikä se oma rooli on. Onko asettanut tavoitteita tuohon tulevaan kauteen tuommoisen erinomaisen viime kauden jälkeen? No ei mitään muuta kuin se, että pystyy nauttimaan samalla tavalla kuin viime kaudella, niin sitten ne tulokset ja muut tulee sitten sen mukana, että se on mun ainut henkilökohtainen tavoite. Kuinka valmiina sä näet Tampere Unitedin tässä muutama viikkoinen kauden alkua tuohon tulevaan kauteen? Kyllä mä näen, että se on hyvin valmis. Pientä hiomista vielä jokaisella osa-alueella. Niin ollaan kyllä erittäin valmiita, kun sarja alkaa. Kiitos haastattelusta. Kiitos paljon.